tavallaan Malinen. Kauden alku on aikaa semmoinen vajava 4 viikkoa. Huomenna kohdataan harjoitusottelussa Helsingin IFK:ta. Ja päällimmäisiä fiiliksiä. Hyvä lähteä pelaamaan hyvää joukkuetta vastaan ja pikkusen erilaisia olosuhteita. Nyt on täällä pohjoista kierretty aika paljon ja täytyy jonkunlaista jalasia saada tuonne eteläänkin. IFK kesät talvet hyvässä kunnossa ja siksi hyvä vastustaja. Sikäli myös kiva, että päästään Sonera stadionille ja sikäli niin kuin Veikkausliiga fiiliksi. Aivan, eli se on kauden ensimmäinen ulkoilmaottelu. Joo, ensimmäinen ulkoilmaottelu ja nyt torstaina me käydään eka kertaa myös kotosalla vähän harjoittelemassa ulkona, mutta ensimmäistä kertaa kunnolla happea. Joukkueessa on saapunut, tai saapunut yksi uusi peli myös tällä hetkellä, ehkä lisääkin odotellaan, Ezekiel. Kerrotko hivenen hänestä? No Ezekiel on Nigerialassa syntynyt, mutta Beninin maajoukko, että edustaa, tai 20 maajoukko, että ja tota, on tuommoinen isokokoinen, vahva voimahyökkääjä, juoksee hyvin pallon kanssa ilman palloa. Ja hänet nyt halutaan nähdä sitten, että mitä hän tuo meidän hyökkäykseen, ja nimenomaan pyritään katsoa, että pystyykö hän pelaamaan esimerkiksi laidassa. Moni on varmaan kiinnostaa, että niin, mistä tällainen Maria tai Helmi on ylipäätään löytynyt. No se, niin kuin yleensäkin ne tulee, niin kuin agenttiverkostoista tulee. Ja tuota, tässä on hyvin mielenkiintoinen taustakuvio kyllä, että hän on hyvinkin tavoiteltu pelaaja ollut. Ja nyt sitten me yritetään luoda semmoista mainetta omasta joukkueesta ja seurasta, että täällä hoidetaan asiat hyvin ja tuota noin, niin täältä sitten pelaajat pääsee eteenpäin. Viime vuonna kuitenkin 5 pelaajaa lähti Suomen ulkopuolelle, se on tietynlainen merkki kuitenkin. Ja Ezekiel on huomenna mukana Helsingissä. Huomenna Helsingissä mukana ja me ollaan periaatteessa lähes kaikilla pelaajilla. Ainoastaan Kalermo puuttuu maajoukkueen tehtävien takia. Okay. Ja tota, millä joukkueen tilanne muuten näyttää? Ihan hyvältä. Tämä on ollut tietenkin tietyllä tavalla raskas ja pitkäkin talvi, koska joukkueen kokoamisessa on ollut kovasti hommia ja on otettu niin kuin aina askel viikoittain eteenpäin. Ja nyt sitten alkaa näyttää siltä, että me tiedetään, millä joukkoilla lähdetään liikaa. Ja viimeiset viikot sitten herkistellään ja etsitään niitä viimeisiä silauksia. Mutta ihan mukavalta näyttää, taitotaso on hyvä tällä joukkoilla. Terveystilanne on hyvä ja nyt ilmeisestikin ensimmäistä kertaa päästään joka kunkin normaalilla kokoonpanolla, että ei ole hirveästi testaa. Joo, niin, nimenomaan. Mutta tietenkin tämmöiset pelit kuin IFK-peli, niin kyllä mä pyrin antaa mahdollisimman paljon peliaikaa kaikille, että kaikilla on mahdollisuus kokeilla sitä fiilistä, mitä se liigakin tuo tullessa. No niin, kiitoksia Johan Maria ja onnea huomiseen. Joo, kiitos.